No mä oon Satu Lehtimäki, käynyt tämän liiketalouden perustutkinnon merkonomipuolen. Edellisessä ammatissani tuli irtisanomisuhka päälle, joten päädyin vaihtamaan alaa. Olin miettinyt tätä ammattia jo tuolla edellisessä työpaikassani, että mitä tekisin seuraavaksi. Työvoimatoimiston kautta löytyi tieto startti liiketalouden koulutukseen ja sen kautta jatkoin sitten tähän liiketalouden perustutkintoon. Huomasin tämän, että valitsin oikean alan ja ammatin itselleni. Olen myyjäksi siis kouluttautunut ja huomaan, että osaan asiakaspalvelutaidon erittäin hyvin ja myynti on ollut aivan täydellistä, mistä olen saanut kehuja työharjoittelupaikoillani myöskin. Työharjoittelu oli se ihanteellinen paikka, missä oppii kaikkein parhaiten käytännön taidot. Opiskelussa itsessään haasteena oli sitten päättää tämä arki, perhe, työharjoittelu ja opinnot ja näyttötehtävät. Ne loi haasteita elämään. Kun kerroin eräälle kouluttajalle uupumuksestani, niin sitten seurattiin tätä tilannetta ja tulin takkipajaan ja siellä oli erikoiskouluttaja, joka huomasi puhelahjakkuuden, joten sain apua sitten, että voidaan tehdä osa näytöistä suullisesti, koska kirjallinen lahjakkuus oli heikompi. Se on hyvä, että täällä huomattiin riittävän ajoissa nämä huonot puolet sekä hyvät puolet, joten räätälöitiin itselleni sopiva aikataulu ja näyttötehtävät, miten suoritan ne. Ja täällä on osaavat kouluttajat ja heille kannattaa puhua riittävän ajoissa arjen haasteista tai opiskelun haasteista.